Terve taas jostakin aikaa sitten. Se on Taikuri, Riku, Pajarin ja Temppu ja Jekku. Koulu osaa jotain. Onkohan 9 jopa? Anyway, tänään opetellaan jotain pelikorteilla. Ei mitään taikatemppua, vaan taitotemppua. Taitotemppu, joka näyttää suurin piirtein tältä. Se oli ehkä vähän laiska. Kokeillaan semmonen. Sitä ei saanut kiinni. Noin. Eli tämmönen kiva kortin ampuminen ja kortin kaappaaminen. Kaappaamista ei sinähän tarvitse opetella, koska sehän on ihan kuin missä tahansa. Se pitää vaan ottaa kiinni ennen kuin tipahtaa lattialle. Mutta, miten tämä toimii? No. Otetaan korttipakka. Mielellään vähän semmonen jäykähkö korttipakka, että jos se on liian marinoitunut monta vuotta kosteessa, niin se ei välttämättä ole niin kauhean kimmoisa, joten se ei välttämättä siis toimi. Joten otetaan semmonen hyvä jämäkkä korttipakka. Siitä otetaan kiinni tämmöisellä otteella. Eli sulla on peukalo täällä alaosassa ja keskisormi täällä yläosassa. Etusormi on täällä ihan piilossa. Koska toisella puolta katsottuna etusormi on se, mitä me tullaan käyttämään tässä tempussa apuna. Eli mitä tässä tehdään, on että otetaan se päällimmäinen kortti. Ja etusormella me aletaan työntää sitä alaspäin niin, että se taipuu tälleen. Ei liian kovasti taittuu kaksinkerroin tai mitään, vaan silleen, että se menee tälleen vängälle. Ja kun sä työnnät sitä etusormella alaspäin, niin sä huomaat myös sen jälkeen, että ainoastaan sun kynsi koskettaa sitä korttia. Sulla ei kosketa, niin sä et pidä sitä silleen, että se menee niin kuin tälleen etusormen kanssa, koska silloin sä et päästä sitä irti. Tämä siis väärin. Tämä siis oikein. Eli tuodaan alas. Ja kun nytkö se on vaan kyns koskettaa sitä, niin päästetään sitä irti. Tai painetaan silleen kovaa alaspäin. Tai vähän kovempaa alaspäin. Silleen, että se kortti lähtee siitä irti. Ja se lähtee heittämään tuommoista volttia. Ja sitten, kun se on sulla oikeassa kulmassa, mä itse olen huomannut, että sulla, kun tämä kulma tässä on ylöspäin, niin se lähtee suurin piirtein oikeaan suuntaan. Sitten sä voit tehdä sillä tämmöistä pientä hyppytemppua. Toki voisi, jos sä haluat, sä voit auttaa kädellä, jolloin se mahdollisesti voi päätä korkeammalle. Eli sä vaan teet vähän näin. Mutta mun mielestä se on siistimpää, että se vaan pomppaa käteen. Pieni ekstra tähän näin. Se voi kaapata myös suu. Ja ei silleen, että se välttämättä tulee niinkä koska tuo on aika vaikeeta. Mutta on toinen tekniikka. Rauta onnistuu heti ensimmäisellä, ei välttämättä. Noin. Noin. Kokeillaan vielä paremmin. Nyt se jäi kulmasta vielä suuhun. Eli tässä, kuten ehkä kuulitte jo äänestä, kauhea imutusääni, niin mä en koita saada sitä esimerkiksi hampailla tai huulilla kiinni suoraan, vaan mä koitan saada sen imemällä sen pysymään tässä huulilla. Eli kun se kortti hyppää, mä tuun vähän niin kuin antamaan sille pusuun sille kortille, samalla imien voimakkaasti taakse päin tai sisäänpäin. Jolla se kortti pysyy tossa. Ja kun se kortti tulee, niin se saa pysymään sen tolla tavalla suussa, ainakin sen ajan, kun sä jaksat sitä imeä sisään. Toki sä saat sen kiinni silleen, että se jää sulla suuhun jotakin kulmasta. Nenäni on tiellä. Sitten se voi jäädä siihen silleen puoli pystyyn. Semmonen kortin ampuminen tänään. Toivottavasti tästä on teille jotain iloa ja jaksatte reenata uutta juttua. Mikä teillä on vaan kiinnostusta tämmöiseen. Ja toivottavasti vanhempanne, tyttöystävänne, vaimonne ihmettelivät, mitä hymmettiä tuo äijä tai muija duunaa, kun se vaan imeskelee kortteja päivät pitkät. Me näemme taas seuraavassa videossa. Se on moro!